Meikäläisen nimi on Jon Oloks ja tervetuloa uuteen videoon pari. Tämä video aiheena on, että torstaina avataan kesäkausi 2023. Joo, näin on. Torstaina, tulevalla torstaina on kesäkausi. Joo. Joo, minä menen torstaina mutsille. Taas. Torstaina tulee sitten kesän ensimmäinen kesälive kännykällä. Joo. Täytyy tehdä Jon on raakavideot kanavalle ennen kesää alkavaa. Niin. Liveitä. Koska on pitänyt tehdä. Ja joo. Koska viimeksi mä olen tehnyt liven. Jontun raakavideot live 2 päivää sit. Tervetuloa mun nime pariin. Joo, mä oon mieli. Minä itän kesän, jos en 2024. Joo. Meidän pitää pitkästä aikaa pienen muotoinen live. Niin se paprika varmaan ihmettelyyn se bändi loppu. Ei loppunutkaan. Jaa, okei. Okay. No niin, tavalla. Niin, niin. Koska mä voin. Niin. Hyvä joulun odotusta toi. Joo, torstaina avataan kesäkausi. Ajatellaan. Tää kevät on mennyt nopeasti. Joo, ja 30. päivä tosiaan te saatte sen Ville Nurmisen keikon. Joo. Se on sitten moro. Tila. Nyt on toukokuu, niin tila.